Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Tänään tehdään sitten makkarapyttipannua ja kesäistä mansikkamaitoa. Vähän täällä laiturilla alkaa nämä ovet narista, mutta ei siitä kannata välittää. Nyt tehdään toi pyttipannuhomma tuossa sivuliäkillä niin, että me laitetaan sinne vähän ensin öljyä. Sitten esikeitetyt perunat. Tän voi tehdä jo raastakin perunasta, mutta tämmönen tähdeperuna, mitä jää aina, kun tehdään ruokaa kesäkeittiöissä, niin se soveltuu tähän pyttipannuun oikein hyvin. Ja sitten mä lisään sinne makkarapalat. Ihan leikkaan ensin pitkittäin halki. Ja sen jälkeen sitten on sitä aika ronskia palaa. Niin siinä on mukava sitten. Että se pyttipannun makkaran ei tarvi olla semmoista hirveän pientä palaa. Että tää on ihan hyvä kokosta. Noin. Annetaan rauhassa ruskistua. Ja sitten ruskistuksen loppuvaiheessa lisätään aineosa, joka kaikkein helpommin ottaa väriä. Eli tämmönen kevätsipuli. Niin se ihan lopussa tonne. Niin ei tarvi erikseen siirrellä noita raaka-aineita. Jotenkin tämä kesäfiilis on hieno, kun voi tehdä vähän sivulijääkillä ja sitten grillissä. Ja nyt täällä grillissä me sitten jatketaankin kananmunan kypsentämistä. Ja tehdään vähän eri tavalla se, kun nyt mulla on vain yksi sivulijäkki, niin käyttäkää tätä foliota vähän paremmin ja laajemmin, mitä normaalisti. Paksu foliokaistalle, yksi tai kaksi päällekkäin, vähän mitä te itse haluatte. Näin, sen jälkeen vähän taitatte näitä reunoja. Tehdään tästä niin kuin tavallaan tuonne paistinpannu tuonne grilliin. Vähän öljyä pohjalle. Suolaa ja pippuria. Ja sitten rikotaan tänne kananmuna. Ja pistetään grilliin kypsymään. Paistettu kananmuna pyttipannulle. Ihan superhitti. Tää ei ole vielä kesähitti, mutta tämän ohjelman jälkeen tää on. Noin, nyt meillä on aikaa pari minuuttia tehdä se mansikkamaito. Ja tässä on pari versio, voi soseuttaa. Tehdä juotavan version tai sitten ihan tämmöiselle lautaselle vähän lusikoitava. Mä teen tämmösen, ainakin meidän mummi aina teki se tälleen, että laitetaan lautaselle ja sitten siihen hyvät maidot päälle. Mansikkaa pohjalle, hyvää maitoa päälle ja pikkasen ehkä sokeria vielä, saada makeutta lisää. Sitten vielä pinnalle pyttäriin niin vähän puolitettuja kirsikkatomaatteja. Se on hyvä laittaa tänne, saa vähän lämpöä. Ja vähän tietysti tuoretta yrttiä vielä koristeeksi. Ja nyt me katsotaan, miten tämän kananmunan kanssa kävi. Ihan super. Noin. Kananmunan siihen päälle ja täydellinen pyttipannu on valmis. Huomenna jatketaan taas uusien herkkujen parissa. Nähdään, moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain. Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tänään tehdään sitten todella terveellinen ja mä väitän, että kaikkien mieleen oleva ruoka. Tehdään pinaatti graham lettuja. Tämä on sellainen ruoka, mikä helposti unohdetaan itse tehdä. Tämä on hyvin yksinkertainen, helppo tehdä ja tosi edullinen raaka-aine. Otetaan puoli pussia pakastepinaattia. Sen jälkeen otetaan puoli litraa kevytmaitoa. Sitten graahamjauhoja ja vehnäjauhoja ja yksi kananmuna. Kaikki sekoitetaan, pikkasen suolaa tietysti kanssa pitää laittaa, että maistuu hyvältä. Nyt annetaan hetken aikaa taikina turvota, niin silloin se pysyy paremmin kasassa, kun lähdetään sitä paistamaan. Nyt on hyvä hetki kääntää letut, hyvä paistopinta tuolla pohjalla ja laitetaan ympäri. Oi, oikein hyvä.
Noin, ja toinen puoli vielä sen jälkeen, että homma on valmis. Saa tuntua niin, että se ensimmäistä menee vähän niin kuin pilalle, ne ei oikein pysy kasassa, niin ei kannata huolestua, ei kannata lisätä kananmunia eikä jauhoja, kannattaa hetken turvata vaan, niin se lähtee kyllä siitä hyvin liikkeelle. Lisäkkeeksi sopii hyvin puolukka hillo ja sitten raajuusto on niitä mun lemppareita, niin sitä tässä tähän kanssa mukaan niin sopii tosi hyvin. Ja jotta saadaan oikein terveellinen hyvä loppukokonaisuus, kun meillä on hyvä terveellinen pinaattikin, niin vähän vielä salattia mukaan. Tällä eväällä jaksaa kyllä sulkapalloa hakata ihan varmasti. Nyt kaikille oikein hyvä viikonloppu ja muistakaa viikonloppuna juoda maitoa, että jaksetaan ulkoilla ja harrastaa. Maanantaina nähdään, moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain. Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tänään tehdään sitrusmarinoitua kraavia lohta. Idea on sellainen, että tätä perus jo ihan valmiiksi syötäväksi käyvä kraavilohi vähän tuunataan uuteen uskoon ja haetaan siihen tämmöisiä raikkaita makuja. Erityisesti lohikalalle se sopii tosi hyvin, koska lohessa kuitenkin on rasvaa jonkin verran, niin levittäkää vaan tämmöisen laakkealle vadille nämä viipaleet. Ja voi laittaa vähän tälleen niin kuin epämääräisesti kauniiseen, vähän tuommoisen ruusumaiseen röykkiöön. Ja sen jälkeen me lähdetään maustamaan sitten appelsiinilla ja sitruunalla. Tehdään erikseen tämmöinen kasvislisäke sitten muista aineksista. Siellä on mehut päällä ja myöskin tuo sitruunan kuori, joka antaa erittäin hyvän aromin. Laitetaan kelmu päälle ja tuonne jääkaappiin pariksi tunniksi saadaan maustumaan. Ei se tarvi niinkään pitkään olla, mutta vähän näin maut tasaantuu ja sinä aikaan mä teen sitten tuon täytteen. Nyt tehdään sitten tämä lisäke, vähän niin kuin salsa-tyyppinen juttu, eli mulla on tomaattia, kaprista, vähän chiliä ja kevätsipulia. Makeutta tähän ei laiteta nyt mukaan, koska se makeus on tuolla appelsiinissa jo valmiina. Kaikki aineet vaan leikataan pieneksi, sekoitetaan ja maustetaan. Noin, nyt on täällä lohet mukavasti maustunut, otetaan kelmu pois. Ja noin, sitten lusikoidaan päälle tästä vähän lisäkettä. Tämä kaprismarja tekee niin hyvän jutun tähän. Noin, sitten laitetaan vielä muutama yrtti koristeeksi ja tämä herkku alkaakin olla valmis. Huomenna jatketaan sitten uusien makujen parissa. Nähdään silloin. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.